Mulla on tänään tarkoitus, että mä en mene noihin teorioihin. No, teoriat mä oon aina kysynyt tuolta Juhalta, kun on tullut jotain mieleen, että olisiko tässä mitään ideaa. Ollaan sitten sovellettu niitä vähän innovatiivisellakin tavalla välillä jatketaan edelleen tällä Hypoxian tiellä. Nähdään, että siellä on vielä paljon mahdollisuuksia vielä tulevaisuudessakin. Taustaa siitä, että kilpakävelijät Suomessa on hyödyntänyt tätä perinteistä vuoristoharjoittelua 80-luvun puolesta välistä lähtien ja itse olen käyttänyt sitä vuosikymmenen silloin 90-luvulla asunut ehkä, en ole laskenut päiviä, mutta ainakin 3-4 vuoden välillä niin olen asunut vuoristossa eri korkeuksissa. Ja siihen aikaan tehtiin punasolumassa-analyysejä vähän eri metodilla, niin pääosin tuon Ilkka Tulikouran toimesta. Ja ne oli tosi edelläkäyviä tutkimuksia siinä vaiheessa. Harmi, että ne on hävinneet jonnekin niin kuin historian arkistoihin. Ehkä ne löytyy jostakin, koska siellä suuri osa havainnoista, mitä tänä päivänäkin käydään läpi, niin on silloin jo käytännössä huomattu, mutta me tehtiin enemmän semmoista käytännön teoreettista käytännön työtä ja siihen liittyviä havaintoja ja sitten vaan hyödynnettiin sitä empiirisesti sitten niitä tutkimuksia. No, lopputulema oli 90-luvulla se, että 90-luvun puolesta välistä vuoteen 2000 käytännössä päädyttiin sellaiseen menetelmään omalta osaltani 95 vuodesta lähtien, että asuttiin ylhäällä ja harjoiteltiin alhaalla, eli Living High Training Low-metodia käytettiin ja käytännössä asuttiin kohtalaisen korkealla. Saatettiin asua 9 päivää 3000 metrissä ja sen jälkeen pudotettiin itsemme esimerkiksi 2300, asuttiin 2300 ja itse harjoitukset tehtiin 600-700 metrin korkeudella. Ja ne tehtiin itse asiassa kesällä varsinkin, ne tehtiin kuumassa. Se on nyt tässä hyvä sanoa Espanjan Granadassa, niin se lämpötila oli heinä-elokuussa lähempänä 40. Sillä on tietty merkitys varmaan ollut jälkikäteen otettuna. Ja 90-luvulla oli jo alppimajoja Suomessakin, ne perustui tähän typen lisäämiseen huoneilmaan, mutta se oli sillä tavalla, että mä en innostunut niistä, eikä mun valmentajat innostunut, eikä lääkärit innostuneet niistä. Siellä nähtiin hyvin nopeasti sitä, että niillä urheilijoilla niin oli tosi paljon niin kuin ylähengitystieongelmia, eli se ilma ei vaihtunut niissä kopeissa ja siellä oli kohtalaisen isoja määriä urheilijoita niissä alppimajoissa, niin siellä pöpöt liikkui ja aika iso osa urheilijoista sairastui siellä ja sitten me ajateltiin, että ei tässä ole mitään järkeä mennä sinne joka toinen kerta sairastumaan, että käytetään vuoristoa. No, me ollaan nyt tätä normopaarista Hypoxiaa, eli kansankielellä alppimajaa, käytetty vuodesta 2019. Pienten sattumusten jälkeen herättiin siihen uudestaan. Käytännössä 19 vuotta tämä asia, tai 2001 vuodesta 2019, niin ymmärrettävistä syistä niin tämä asia oli vähän unohduksissa ja vähän tämmöinen asia, että siitä ei saanut puhuakaan. Ja niin mulla on ollut kävelijöitä tässä omassa valmennuksessa 4 kappaletta. Kaikki on aikuisurheilijoita, siis ei veteraaneja, vaan yleisen sarjan urheilijoita. Ja jokainen niistä on ollut aikuisen niin kuin yleisen sarjan arvokisaurheilija, että ne on kaikki ollut kovan tason ja ovat kovan tason urheilijoita. Mä en ole tehnyt töitä junioreiden kanssa ja jostain syystä mulla ei yhtään naisurheilijaa ollut, että se on vaan sattuman kauppa sinänsä. Ja taustalla meillä on ollut tietysti kiitos Juhalle urhean hula täällä Helsingissä ja Kihusta Esa Hynynen ja erityisesti Ari Nummela, edesmennyt Ari Nummela, niin on ollut meillä avustamassa näiden asioiden pähkäilyssä ja miettimisessä, että mikä on järkevää ja kannattaako tehdä näin. Eli Esa on sitten ollut fysiologian puolella niin esimerkiksi kuuman suhteen antanut arvokkaita neuvoja, että
mitä sen kanssa pitää tehdä. Ja tosiaan tämä kiinnostus lähti puolisattumalta silloin 2019, niin itselleni selvisi netissä asioita etsiessä, että hei, että tuolla Britanniassa käytetään todella paljon normupaarista hypoksiaa harjoittelussa, että silloinen ehkä maailman parhaat pyöräilijät, Tour de France-pyöräilijät, niin niistä oli tämmöisiä Instagram-kuvia, että ne makaa tämmöisessä kotona alppiteltassa, nukkuvat siellä yötä ja muuta. Ja sitten mä mietin, että ei ne nyt siellä turhan takia nuku, että kyllä siinä varmaan joku syy, että ne käyttää tätä hyväkseen, vaikka tutkimuksissa ei oikein löytynyt niin kuin tästä alppitelttailusta mitään hyötyjä. Ja otin sitten Ariin yhteyttä ja Ari sitten suhtautui erittäin nuivasti siihen alppimajan hyödyntämiseen ja se oli siinä ihan täysin oikeassa. Eli se selitti meille, että joo, että siellä on 16 tuntia oltu tutkimuksissa siellä alppiteltassa ja ei sitä verta ole tullut yhtään lisää. Ja no, eihän me sitten suoraan uskottua mietittiin, että ei ne kuitenkaan ne Wigginsit siellä turhan takia siellä alppiteltassa nuku, että kyllä niillä joku peruste siinä on. Me aloitettiin sitten tämä normupaarisen hypoksian käyttö silloin talvella 2019. Tilattiin Englannista, tämä on merkittävä asia, että me tilattiin Englannista pieneltä toimijalta halvalla alppiteltat ja myös harjoitusteltat, mihin mahtui tuommoinen pyörävastus sisälle, missä pystyi reenaamaan. Niitä sitten jäätiin odottelemaan. Ja tämä kuuma hyödyntäminen liittyy sitten tähän, että miten se tähän liittyy tähän tarinaan, niin palataan siihen myöhemmin. No, miten tässä sitten on käynyt meille viimeisen 5 vuoden aikana, niin me ollaan lopetettu käytännössä kokonaan käytännön syistä. Ei siinä mitään muuta, niin perinteinen vuoristoharjoittelu. Me ei olla oikein nähty niin kuin sitä mielekkääksi. Urheilijat on nähnyt sitä mielekkääksi. Mä olisin ehkä niitä vienytkin sinne vuoristoon, mutta ne ovat itse pitäneet enemmän tästä mallista, että ollaan Suomessa hypoksiassa. Ja hypoksia on toteutettu ihan ensiksi noissa urheilijoiden omissa alppiteltoissa ja sen jälkeen Pajulahdessa, kun Pajulahteen tuli ne suunnilleen samaan aikaan ne ensimmäiset alppimajat käyttöön. Kiitos Lasse Mikkelsonille uran uurtavasta ja ennakkoluulottomasta työstä, että se pisti ne sinne pystyyn. Ja sitten kun Urhea valmistui, niin me siirryttiin Urheaan käytännön syistä. Eli omat urheilijat on pääkaupunkiseudulla, niin tottahan toki me käytetään pääkaupunkiseudun alppimajoja. No, mitä tässä sitten isompia asioita, kun täälläkin on valmentaja kuuntelemassa, niin reaktiot hypoksiassa ja vuoristossa on hyvin samanlaisia. Ei siellä elimistö oikeastaan sen kummemmin reagoi kuin vuoristossakaan. Sen veren muodostaminen, punasolumassan muodostaminen, niin elimistöllä on tietyt mekanismit, että munuaisessa aletaan aktivoimaan erytropoetiinia ja erytropoetiinin kautta alkaa sitten syntyä retikulosyyttejä vereen ja sitten alkaa syntyä punasolumassa. Ja se on ihan sama, kunhan se munuainen alkaa kehittää sitä erytropoetiinia, niin sitten se alkaa se verenmuodostus, että se on oikeastaan ihan sama, millä mekanismilla se saadaan aikaiseksi. Ja yksi semmoinen merkittävä asia on ollut meille se, että meillä on ollut tällä meidän pienellä porukalla, niin onnistumisprosentti leireillä on ollut selkeästi korkeampi. Ei nyt ihan 100 ole ollut, mutta selkeästi korkeampi kuin vuoristossa. Tämä käytännössä vakioi olosuhteet, niin niitä muuttuvia osia on paljon vähemmän ja me voidaan toistaa näillä leirityksillä ja hypoksia-altistuksilla sitä aiempaa niin kuin tilannetta niistä leireistä. Jos me mennään vuoristoon, niin me mennään Etelä-Afrikkaan, mennään Arizonaan, Coloradoon, mihin milloinkin mennään, niin siellä saattaa tulla lumimyrskyjä, siellä saattaa saada ruokamyrkytyksiä, siellä saattaa jonkun suolistoloisen saada tai jonkun vastaavan taidon jokin urheilija. Ne riskit tavallaan tämmöisten
ulkoisten tekijöiden kohdalta niin on tosi paljon korkeammat, mitä tässä normopaarisessa hypoksiassa. Ja tuossa on tuommoisia muutamia asioita, niin näitä leirejä, mä menen sitten vähän tarkemmin noihin päiviin seuraavalla kalvolla tai sitä seuraavalla kalvolla. Leirejä on 3-4 vuodessa ollut tässä nyt viimeisten vuosien aikana ja hypoksia vuorokausia on ollut. Miten se sitten lasketaankaan, onko siinä asuminen vai altistus mukana, niin niitä on noin 100-120 kappaletta vuodessa. Se on aika iso määrä, mutta niin se vaan onnistuu täällä arjessa tosi helposti. Ja mitä protokolloja ollaan tässä käytännössä vakioitu viimeisten vuosien aikana, niin kun mennään hypoksiaa, otetaan pienverikoe vähintään, tarkastetaan hemoglobiini, katsotaan, että ferritiini on kunnossa, että on riittävästi rakennusaineita veressä ja sitten erityisesti me seurataan tässä meidän työssä retikulosyyttien määrää, eli kuinka paljon niitä varhaisia punasoluja on veressä. Se on osoittautunut meidän arjessa semmoiseksi näppituntumassa olevaksi hyväksi mittariksi. Ja kaiken taustallahan on ollut näissä meidän verikoeanalyyseissä ja reaktioissa, niin on ollut nämä Hulan fasilitoimat punasolumassa määritykset, joita on käytetty varsinkin alkuvaiheessa tosi paljon. Ja nyt viime aikoina ei niin paljon, koska ne meidän tekemät asiat, niin ne aina toistuu. Niin ei meidän tarvitse käydä sitä punasolumassaa joka kerta mittaamassa, kun me tiedetään, että kun tämä asia tapahtuu, niin näyttää tuo kellokin näyttävää hyvää, niin eikä sitä vertakin ole siellä vähän enemmän. Eli sitä ei ole tehty enää viime vuosina niin paljon sitä punasolumassa analyysiä. Ja ennen hypoksia otetaan peruslaktaattikynnystestit. Se on oikeastaan aika yksinkertaista, simppeliä meille, kun me otetaan laktaattikynnystestit vähintään 2 kertaa viikossa harjoituksissa. Meidän tämä duppelirakenne, millä me harjoitellaan nykyään, niin siellä on tämmöinen tasaisesti nouseva harjoitusmekanismi, niin me pystytään ihan käytännössä 2 kertaa viikossa mittaamaan tälleen niin kuin riittävällä hihatasolla, että missä laktaatit pyörii. Eli me nähdään hyvin nopeasti muutaman sekunninkin erot niissä kynnysten muutoksissa. Ja hypoksian aikana niin meillä on ollut tämmöinen kontrolliharjoite, joka on ollut sitä varten, että me ollaan sillä selvitetty sitä, että missä vaiheessa se niin sanottu ensivaiheen sopeutuminen on menossa. Ja se on ollut tosi yksinkertainen se kontrolliharjoitus. Se on tehty käytännössä joka päivä. Ollaan about kävelty 10, noin 15-20 lyöntiä alle aerobisen kynnyksen. Tai viimeinen 10 on kävelty rauhallisella vauhdilla, jotain ehkä 20-30 lyöntiä alle aerobisen kynnyksen ja sitten viimeinen kilometri siitä harjoituksesta on kävelty noin 15 sykelyöntiä alle aerobisen kynnyksen. Ja sitten me ollaan suoraan matolla, kun ollaan juoksumatto tuossa alakerrassa on, niin me ollaan nähty, että missä se kilometrivauhti sitten siellä menee. Ja kun se sopeutuminen edistyy, niin se aika nopeasti, ekana se on 20 sekkaa, 15 sekkaa, 10 sekkaa, 3 sekkaa se edistys sen päivien aikana, että se niin kuin tasaantuu se tavallaan se vauhdin parantuminen semmoisessa 8-9 päivässä. Niin sit ollaan niin kuin nähty, että okei, nyt ollaan valmiita harjoittelemaan sitten kovempaa, että se tietty punasolujen ensivaiheen tuotanto, pienet punasolut on käytännössä alkanut jo niin kuin muodostumaan, niin semmoinen suurin niin kuin stressi, shokki on elimistössä ohi, niin aletaan reenaamaan ja sitten se reenikin tarttuu siinä vaiheessa. Saturaatiomittaus, se tehdään joka aamu täällä hypoksiassa niin sitä seurataan koko leirin ajan, että missä se saturaatio menee. Mennään siihen vähän myöhemmin. Ja unen laadun seuranta on yksi erittäin tärkeä osa. Nykyiset älykellot antaa unenlaatuun riittävän tason tarkkuuden meille siitä, että missä unenlaatu menee. Ja sitten kun on unenlaatu
tietyllä tasolla, niin nähdään, että se ihminen alkaa olemaan palautuneena ja uni on mennyt ok. Ja sitten käytännössä katsotaan leposykettä kautta ortostaattista sykettä joka aamu, jolla sitten katsotaan myös semmoinen yleinen palautumisen tila, että onko tämä urheilija esimerkiksi valmis kovaan harjoitukseen. Että jos ei nämä mittarit ole kohdallaan, niin harjoitusta ei tehdä, kovaa harjoitusta, piste. Ja matkan varrella hypoksiankin aikana niin otetaan aika usein pientä verenkuvaa. Me seurataan sitä retikolysyyttien muodostumista, että kun se retikolysyytin arvohan on 0,9–1,0 suunnilleen, se on noin 1% ihmisen verestä on sitä varhaisen verisolun osuutta. Ja kun tullaan hypoksiaan tai muuten aiheutetaan tämmöinen munuaiselle stressi, joka herättää erytropoetiinin, niin se retikolysyytti voi pongahtaa 1,5–1,6kin hyvin nopeasti. Ja siitä me nähdään, että hei, että nyt nämä mekanismit on heränneet siellä elimistössä. Eihän me nähdä sitä kokonaista punasolumassaa ja muuta siinä, kun se ei ole tässä tapauksessa olennaista. Mutta nähdään, että ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ja on käynyt myös niin, että on ollut urheilijoita, että se retikolysyytti ei ole noussut harjoitusten aikana, leirin aikana, niin se on aika usein käynyt myös niin, että ei sitä punasolumassaakaan ole urheilijoille tullut. Että se on ollut lähes 1:1 se reaktio. Ja sitten hypoksia-altistuksen jälkeen, kun leiri on ohi, niin sama juttu, verikokeet, punasolumassat analysoidaan, eli siitä me nähdään, että onko tämä ollut vaikuttavuus tällä leirillä oikeanlainen. Ja sitten totta kai näitä laktaattikynnystestejä tehdään koko ajan. Jos ne laktaattikynnystestit, eli ne harjoitukset ei kehity, niin me tiedetään, että nyt ollaan menty jossakin tosi pieleen, koska nämä punasolumassat, retikolysyytit, unet, nehän on nyt toissijaisia asioita loppujen lopuksi urheilijalla. Ainut mikä ratkaisee, niin on se kello, mitä kello sanoo. Että jos kello näyttää vääriä lukuja, niin ollaan epäonnistuttu todella pahasti. No mitäs sitten tässä tämmöisiä asioita, jotka on aika selviä varmaan, mutta sitten taas kun miettii, että kun puhutaan ihmisestä, ei urheilijasta, vaan puhutaan ihmisestä, niin mitä etuja vuoristo antaa, niin tämähän antaa meille sen, että kun ollaan tässä lähellä, niin vartissa pääsee ratikalla vuoristoon. Se on erittäin iso asia. Ei tule kauhean suuria matkustamistressejä, ellei nyt joku mummo ala invalidipaikasta valittaa se ratikassa, niin se on se ainut riski, että joku tämän tyyppinen konflikti tulee matkalla. Kokonaiskustannukset on selkeästi pienemmät, koska puhutaan vain sen majoituksen kustannuksesta, mitä se majoitus maksaa siellä alppimajassa. Ja mä pidän tuota kolmatta kohtaa ehkä kaikista tärkeimpänä asiana. On herännyt aikanaan tämmöinen Ennis Hills, joka voitti olympiakultaa seitsemänottelussa 2010-luvulla muistaakseni, niin brittiläinen seitsemänottelija, niin hän ei käynyt oikeastaan ollenkaan etelän leireillä, vaikka ei se Englanti ole kauhean lämmin paikka talvella. Ja siltä kysyttiin, että miksi et käy? No, jos hän lähtee Kanarian leirille, niin hänen pitää ottaa nämä 17 ihmistä mukaan sinne leirille. Niin tässä sama juttu, eli se, että meillä on tässä alppimajasta, asunnosta, niin 100 metrin päässä on kaikki tukitoimet. Täällä on about 15 henkilöä yhden sijaan käytettävissä. Et jos mennään vuoristoon, niin siellä on joku valmentaja tai fysioterapeutti, hieroja mukana, mutta niin tuo 15 on se, että me saadaan täältä kaikki palvelut tarvittaessa siihen arkeen. Se on taas onnistumisprosentin kannalta, niin sillä on todella iso merkitys. Fasiliteetit tietysti tiedetään tästä paikasta, täällä ei tule yllätyksiä, me tiedetään, että täällä on kaikki kunnossa. Täällä on matot ja täältä löytyy olosuhdehuoneet, muut vastaavat, niitä voidaan säätää, mikä on tuo seuraava kohta. Me käytännössä optimoidaan hypoksia-olosuhdetta koko ajan täällä ja säädetään koko ajan hypoksian kuormittavuutta elimistölle.
sitä ei pysty tekemään vuoristossa samalla mittakaavalla, koska jos sä otat sen huoneen 2300 metristä, niin se huone on 2300 metrissä piste. Täällä voidaan mennä yhteisellä päätöksellä 1000 metriin nukkumaan tai 3000 metriin nukkumaan niin muutaman minuutin varoitusajalla. Pystytään vanhaa Living High Training Low -menetelmää edelleen käyttää. Se voidaan optimoida täällä. Eli kun tehdään alhaalla merenpinnan tasolla, eli mennään sieltä huoneen ulkopuolelle vaikka tuonne alas tai tuonne kumpulan pyörätielle, niin se on käytännössä 5 metrin päässä, ei puolen tunnin tai 40 minuutin päässä ajomatkan päässä siitä asunnosta. Urheilijalla säilyy arjen sosiaalinen ympäristö ja rutiinit. Urheilija voi mennä kaverin kanssa kahville tai voi elää tyttöystävän kanssa suht koht normaalia elämää arkena tai perheen kanssa normaalia elämää arkea tässä kotiympäristössä. Ja se on huomattu kanssa, että nämä vuoriston vanhat huonot päivät, niin ne on kyllä vähentynyt. Kun aikaisemmin vuoristossa oli se, että siellä tuli sanotaan 4.–5. päivä, oli tyypillisesti tosi huonoja, että elimistö meni jotenkin hirveäseen lamaan. Ja jonkun kovan harjoituksen jälkeen niin elimistö oli aika pitkään lamassa, niin täällä pystytään vähän optimoimaan ja säätämään sitä, että semmoista elimistön lamaa ei synny. Ja tietysti nykynuoret on paljon fiksumpia kuin tässäkin huoneessa olevat ihmiset pääosin, että ne alkaa miettiä kestävän kehityksen ratkaisuja ja se on heille tärkeä asia ja sitä ei meidän pidä mitenkään niin kuin vähätellä, vaan se on oikeasti iso asia tosi monelle nuorelle. No, tämä nyt oli tämmöistä kehumista, että miksi tämä on niin makeata tai hypoksia täällä urheassa, mutta ei kaikki aina mene ihan niin hienosti. Et jos olet 6 viikkoa täällä urheassa yötä päivää, niin kyllä se on henkisesti aika kuormittavaa urheilijalle. Että olet täällä heinäkuun, kun tämä on täysin typötyhjä, valot sammutettu, niin täällä on 3 kävelijää tuolla potkii kaikuvalla käytävällä, niin jotain limsapulloa, niin on täällä vähän semmoinen scary meininki yöllä, kun ei täällä ole ihmisiä silloin tietenkään. Eli se voi olla henkisesti kuormittavaa olla vähän niin kuin jonkinlaisessa karussa sellissä, jos käyttää tämmöistä sanaa, niin 4 viikkoa, mutta totta kai sieltä pääsee ulos kävelemään vaikka tuohon vehreeseen luontoon. Talvella tietysti meillä on luonnonolosuhteet on 0, tuolla on jäätä, lunta, me ei pystytä käyttää mitenkään niin kuin ulko-olosuhteita, että se menee tuonne juoksumattopuolelle se harjoittelu aika pitkälle. Ja edelleenkin on se lenssun vaara on suurempi kuin kotona. Eli täällä limakalvot kuivaa urheilijoilla tosi helposti. Ne on alttiina erilaisille tulehduksille. Ja siihen nähden niin se juominen, painon tarkkailu, tämmöisen vellon käyttö, mitä me urheilijat käyttää, jolla ne limakalvoja puhistaa niin käyttää tämmöisiä elektrolyyttijuomia, niin niillä yritetään huolehtia siitä, että elimistön kuivumista ei tapahdu. Tämä on ihan sama kuivumusreaktio, mitä vuoristossakin, mutta talvella varsinkin, täällä on vähän kuiva ilma noissa huoneissa, niin siinä on omat riskinsä. Et sinne on tuotu kyllä kosteutta ja muita tässä vuosien aikana, että ne jonkun verran on helpottanut tilannetta, että tässä on hyviä puolia ja huonoja puolia, että nämä on hyvä tiedostaa, kun suunnittelee sitä omaa harjoitussuunnitelmaansa. Ja tuossa on muutama kuva alava oikeassa kulmassa, niin tuossa on tuommoinen vanha PC-tietokoneen näköinen laite, joka on itse asiassa se Alppiteltan hypoksian tuottama laite, joka puristaa ulkoilmasta vähän happea pois ja pienentää sitä hapen määrää sen Alppiteltan kautta harjoitusteltan sisältä. Se on vähän niin kuin olisi tuommoinen mikroaaltouuni päällä kotona, niin se on urheilijat on käyttäneet erilaisia ratkaisuja, että se on jossakin kylpyhuoneen pesukoneen takana tai jossakin hurisemassa, ettei se
häiritse sitä arkea ja varsinkin muita samassa asunnossa asuvia, niin se voi käydä vähän hermun päälle, jos se mikro on 24H päällä. H päällä, kun katselee iltauutisia. Ja tässä on meidän tämmöinen asumisen protokolla, mitä me käytetään. Jakso kestää 3-8 viikkoa, ja tämä on nyt sellaista, mitä me nyt viime aikoina ollaan käytetty. Me tehdään siten, että harjoitellaan päivittäin tuolla hypoksia-huoneessa, ja sen verran pitää sanoa, että me ei enää käytetä hypoksia-huonetta, vaan me käytetään tämmöistä hot-hypoksia-huonetta, eli meillä on myös kuuma siinä samassa tilassa. Niin siellä harjoitellaan 3 tuntia, kardioharjoitukset tehdään siellä, ja ainakin mitä on nähty punasolumassatesteistä silloin jo 2019 ja sen jälkeenkin, niin jo tänä aikana ollaan nähty, että se punasolumassa lähtee kasvamaan, vaikka siellä ei ole päivääkään nukuttu siellä itse teltassa tai majassa. Sitä sitten aktivoidaan vähän lisää tuolla asumisella, eli harjoitellaan ja nukutaan sitten siellä hypoksiassa. Ja tämän lisäksi niin hyvin usein sitä jatketaan 3 viikkoa vielä hypoksian jälkeen. No, Aku oli 2023, niin kun hän teki hyvän tuloksen MM-kisoissa ollessaan 6, niin hän oli 2,5 kuukautta tässä putkessa. Aloitti sen käytännössä toukokuun puolessa välissä ja teki sitä kotona ja kävi täällä päivittäin reenaamassa siellä korkean ilmaan kuumassa huoneessa ja asui välillä siellä. Et se oli aika pitkä jakso ja kyllä testit näytti sitä, että kyllä koko ajan mentiin eteenpäin ja se riitti meille tulokseksi, että suorituskyky parani. No, mitä muuta tehdään? Tämä on aina tämä, mitä kysytään meiltä, no missä korkeudessa te asutte siellä, niin me ei asuta missään erityisessä korkeudessa, vaan se korkeus muuttuu päivittäin. Lähtötaso saattaa olla 1800 metriä ja me saatetaan lopulta päätyä 3000 metriin vaikka 3 viikon leirillä. Ja mitä me tehdään, niin tällä saturaatiomittarilla, jos on tuommoinen yksi malli tuossa näkyvissä, niin sillä saturaatiomittarilla yritetään pitää se saturaatio 91-95 kuuden välillä. Eli se tavallaan kertoo sen, että elimistössä on tuo 91-93, niin se on aika kovakin stressi, mutta sanotaan 94-95 on optimi, niin siinä elimistössä on riittävä stressi siihen, että se elimistötaju alkaa rakentamaan sitä punasolua. Se munuaine aktivoituu ja sitä erytropoetiinia ja retikolysyyttiä tuupataan lisää vaan vereen. Mutta jos sitten ollaan 1800 metrissä vaikka 2 viikkoa, niin se saturaatio lähestyy 100. Elimistö ei enää huomaa, että ollaan ylhäällä, niin pitää pikkasen vääntää ruuvista ja vähän lisätään sitä stressiä elimistölle ja nostetaan se saturaatio tai lasketaan saturaatiota tavallaan 95. Ja parhaimmillaan on ollut 3 tonnissa urheilija lopulla niin leirin jälkeen ja hän on tuntenut olonsa ihan hyväksi. Ja totta kai niin tämä saturaatio ei riitä siihen perusteeksi, että laadun perusteena on tietysti unenlaatu, että uni on hyvää, ortostaattiset sykkeet pysyy hyvällä tasolla ja tietenkin se, että mitä kello näyttää, että se on se tärkeä. Ja sitten ihan se, että mikä fiilis urheilijaa on, että sitä ei pidä yhtään väheksyä. Että jos nämä kaikki muut olisi ok ja suu on mutrussa, niin sitten pitää miettiä, että pitäisiköhän mennä kotiin pariksi päiväksi, vaikka pitää vapaata ja palata niin sanotusti leirille. Nesteys, raudansaanti erityisen tarkkailun alla ja sitten perusverikokeita tehdään niin kuin leirin aikana koko ajan. Että tämä on tämmöinen meidän perusprotokolla. Ja mitä harjoitteluun liittyen on niin kuin otin tuohon muutaman huomion, niin jatketaan tätä Ari Nummelan tarinaa nyt tässä vaiheessa. Eli niin Ari Nummelan kanssa keskusteltiin siitä, että asutaan siellä hypoksiassa. Joo, me tilattiin ne teltat ja asumisteltat ja harjoitusteltat ja urheilijat oli 6-7 viikkoa putkeen siinä teltassa nukkui ja ne
luki kirjoja ja vaikka mitä oli 16 tuntia semmoisessa muovipussissa reenien välissä. Ja no mikä oli tulos? No retikuloosuutit oli koko ajan 0,9, 1,0 ja punasolumassat väheni. Eli, ja kunto heikkeni. Eli niin sitten alkoi vähän olla. Tässä oli semmoinen juttu, että ne harjoitusteltat, mitkä me tilattiin, niin tämä toimittaja ei saanut toimitettua niitä meille. Me niitä monta kertaa heiltä niin kuin pyydeltiin, että saisiko ne harjoitusteltat meille, että me haluttaisiin siihen mukaan. Ne tuli sitten 1,5 kuukauden päästä huhti-toukokuun leirille. Ja sitten kävi niin, että urheilijat seuraavalla jaksolla niin ne reenasi 40 minuuttia päivässä siinä harjoitusteltassa illalla aina ja muuten reenattiin niin kuin ennenkin ja sitten nukuttiin siinä harjoitusteltassa niin kuin silloin aikaisemminkin helmikuussa. Se teltta oli tosi pieni, siinä mahtui just yksi ihminen ja se pyörä. Se korkeus oli jossain 2300–2500 metrin välillä ja se lämpötila oli 30–34, kun se 40 minuuttia oli ohi. No miten kävi, niin kummallakin urheilijalla punasolumassat kasvoi yli 10% ja toisella jopa 13%. Se kokonaisverimäärä lähestyi muistaakseni, mä voin vielä tarkastaa, niin 9 litraa. Että se oli aivan valtava se vaikutus sillä harjoitusteltan mukaan ottamisella. Niin sen jälkeen niin huomattiin, että hei, että tämä on niin pakko olla tässä protokollassa mukana. Siinä vaiheessa Suomessa ei ollut käytännössä näiden telttojen käyttäjiä ollut 15 vuoteen, tai me ei ainakaan tiedetty. Että Ari oli oikeastaan ainut, joka sanoi meille, että ei se nukkuminen siellä auta, joka piti täysin paikkansa, että se ei auttanut mihinkään. Niin sitten selvisi sitten se, että miksi ne Wigginsit ja muut sitten tätä telttaa käytti, kun ne ei sitä kyllä näyttänyt, että ne reenasi siellä. Ja erityistä varovaisuutta se ensimmäinen 1,5 viikkoa treeneissä, erityisesti tehojen kanssa, ei pidä leikkiä niiden kanssa. 8–9 päivää sitten aletaan reenaamaan, elimistö ei kestä 2 stressiä. Eli kovaa harjoittelua ja aktiivista verenmuodostusta. Ja se on huomattu, että niin kuin tässä matkan varrella, vaikka tulee välillä sellaisia yksittäisiä päiviä, kun ollaan kotona ja sitten taas mennään reenaamaan sinne telttaan, kun tavallaan se leiritysaika on ohi ja jatketaan sitä jälkialtistusta, niin se pitää olla se 2–3 tuntia siellä treenihuoneessa, että tulee semmoisia reaktioita, että oltaisiin oltu niin kuin ylhäällä. Ja mitä me ollaan tehty harjoittelussa, niin päivittäinen pitkäkestoinen matalatehoinen harjoittelu on tehty siellä hypoksiassa ja pääosin sen kuuman kanssa. Kovaa ei harjoitella ollenkaan. Se on yksi semmoinen, mitä pitää joskus kokeilla, että siellä harjoittelisi kovaa. Kaikki kovat on tehty matala verenpinnan tasolla normihapessa. Ja sitten tuohon semmoinen, mitä ollaan huomattu koviin harjoituksiin liittyen, että jos tänään on kova harjoitus, niin viimeinen yö nukutaan vähän matalammalla, pudotetaan vaikka 2300–1200 metriin se korkeus ja tullaan hyvissä ajoin pois sieltä teltasta ennen kovaa harjoitusta. Vähintään 2–3 tuntia ollaan poissa sieltä ennen kuin tehdään se kova harjoitus. Jos ei näitä toteuta, niin se on aika todennäköistä, että se kova harjoitus epäonnistuu. Että jotenkin se elimistö ei ole riittävässä palautuneessa tilassa. Tuossa on muuten mielenkiintoinen kuva toi Euroopan mestari kävelyssä Perseus Karlströmin, niin tämä on kuva hänen Instastaan, että mitä hän tekee, niin hän harjoittelee 5000 metrissä ja lämpötila 35 astetta. Täällä Font-Romeux'n olosuhdehuoneesta, niin kun ollaan tehty sopeutumisvaihetta, että se mitä me ollaan tehty, niin sattumalta kyllä ne kaveritkin näyttää samoja asioita tekevän. Niin jännä juttu. Nyt mä hyppään, mulla on 10 minuuttia about aikaa niin tähän kuumaan, joka on niin tosi mielenkiintoinen juttu. Kuuman hyödyntäminen suorituskykyyn, niin se on kasvava trendi. Se ei ole mikään Nietzsche-asia, vaan se on ihan tätä päivää kovissa ammattilaislajeissa.
Ja se, mitä tässä esimerkiksi Suomessakin tehdään, niin me ei ole nyt 2-3 vuotta enää menty tropiikkiin sopeutumaan, vaan me ollaan tehty se sopeutuminen Suomessa, joko kuumahuoneessa tai hyvin pukeutuneena. Eli tarkoittaa sitä, että vedetään 2-3 verkkarit päällekkäin, niin elimistön lämpötila kyllä nousee. Mä käyn seuraavalla sivulla, että miten sitä kontrolloidaan, niin se kyllä nousee Suomessakin, että ei se elimistö tiedä sitä, että onko siinä espanjan kielinen huoltamokyltti vai lukeeko siinä neste siinä huoltamossa. Että kyllä se reagoi siihen kuumaan ihan samalla tavalla, vaikka täällä oltaisiin kesällä. No, kaikki nämä, mitä täällä tehdyssä niin sanotussa kuumaan sopeutumisessa, niin mitään eroa siihen sopeutumisreaktioihin ei ole, kun olisi siellä paikan päällä hien koostumus, virtsan väri, kontrollivauhti, niin tällä samalla kontrolliharjoitteella, mitä tehdään hypoksiassa, niin myös me seurataan sitä sopeutumisen tilaa, että koska ollaan valmiita kuumassa harjoittelemaan. Se ei muutu mitenkään siihen, että samalla tavalla, jos sä oot siellä tropiikissa sopeutumassa, niin kyllä ne urheilijat on ilmastoidussa huoneissa kovan reenin jälkeen, ei ne mene sinne aurinkoon makailemaan, niin samalla tavalla niin urheilijat on täällä kuumassa huoneessa ja sitten menee kotiin lepäämään viileeseen tilaan. Ei silloin väliä, millä leveysasteella ollaan. Ja tosiaan kuuma huone, ylipukeutuminen. Tähän löytyy sitten erilaisia varusteitakin, tämmöisiä muovihaalareita. Ja se perusidea perustuu siihen, että se elimistön kehon ydinlämpötila pitää nostaa riittävän korkealle. Puhutaan tämmöisestä heat stress indeksistä. Ja kun se heat stress index on riittävän korkea, se vähän vaihtelee urheilijoittain, onko se 38,5 vai 39, niin semmoiset niin kuin kuuman harjoittelun reaktiiviset niin kuin elimistön mekanismit herää. Ne tulee tuossa itse seuraavalla kalvolla hyvin näkyviin. On olemassa tämmöinen CoreTemp monitori, mikä saa esimerkiksi ANT+ tukeviin älykelloihin kiinni, niin sä saat tänne kellon sen ydinkoreen lämpötilan näkyviin samalla tavalla kuin sykkeen. Ja se on ihan reaaliaikainen, että siitä on vähän ollut puhetta, että onko se riittävän luotettava, niin no, mun mielestä se on sen verran luotettava, että me käytetään sitä. Että ei se nyt vastaa sitä nielastavaa tablettia, mutta sanotaan suuntaan antavat ydinlämpötilat on ihan riittävät meille. Ja se on kaupallinen tuote ja tuossa näkyy mielenkiintoinen, tämä on vuodelta 2021 Tokion olympialaisten maantiekisasta. Voittajana tulee maaliin Richard Carapaz. Ja mikäs tuolla pilkottaa tuolta paidan alta? Sieltä pilkottaa tämä CoreTemp-sensori. Ja miten ne käyttää tuolla ympäriajossa sitä, niin ne itse asiassa ihan se Tour de Francekin aikana, niin ennen vaikka vuoristoetapin alkua, niin ne ei siinä nosta sitä lämpötilaa ylös ennen kuin se mäki alkaa. Ja sitten kun se mäki alkaa, niin sitten se lähtee myös se kehon lämpötila nousee ja se tulee oikeastaan seuraavalla kalvolla hyvin näkyviin, niin miksi ne tekee näin. Ja tämä on niille arkea. Tämä on ihan arkea niille. Ja ensimmäinen havainto punasolumassa muutoksista kuumassa löytyy yllättäen Norjasta heti olympialaisten jälkeen, niin ne julkisti tutkimuksen, että meillä oli ollut about 15, se on tuossa tuo linkki, niin 15-20 kansainvälisen tason huippupyöräilijää, ne harjoitteli 5 viikon ajan kuumahuoneessa, käytännössä siellä Olympiatoppenissa, niin mitä tapahtui? Heille tuli about 5% punasolumassaa siinä sen kokeen aikana. Ja tämä julkaistiin olympialaisten jälkeen tämä tutkimustulos, joka oli mun mielestä mielenkiintoista, että siitä ei kerrottu yhtään liian niin kuin ennen olympialaisia ainakaan. Eli tavallaan se, että mikä on hypoksia, mikä on kuuma, mikä on punasolumassa, niin mulla herää se, että kysymys on yhdestä ja samasta reaktiosta. Munuaisessa tapahtuu jotakin, että erytropoetiini aktivoituu, retikulosyyttejä lähtee syntymään ja verta pidetään. No se on ihan selvää, että kun on kuuma, niin sä tarvit vähän niin kuin lisää verta, jotta sä pysyt hengissä.
niin se on tämmöinen elimistön suojautumismekanismi, joka tavallaan reagoi siihen, että verta tarvitaan lisää. Tämä tuli esille jo 90-luvulla, kun vähän erilaisessa tapauksessa tulikoura otti meiltä punasolumassoja syyskuussa, sitten se otti ennen leiriä joulukuussa ja sitten se otti meiltä leirin jälkeen helmikuussa. Niin suurin punasolumassan muutos tapahtui elokuun ja joulukuun välillä, vaikka kukaan ei ollut käynyt ylhäällä. Sitten me oltiin, että mikä tämä on, niin sitten Ilkka vaan sanoi, no te olette alkanut harjoittelemaan ylimenokauden jälkeen. Eli kun on tullut riittävästi aerobista harjoittelua, elimistö reagoi siihen ja miten se reagoi, se yrittää sopeutua siihen, mitä se tekee. No se lisää sitä kokonaisveren volyymia veressä. Eli tavallaan, että ei se tarvitse hypoksiaa eikä edes kuumaan, että se verimäärä lisääntyy. Se voi olla, että riittävässä tilanteessa niin se harjoituksen oma tuoma stimulantti riittää. Tässä on sitten tästä kuumaharjoittelusta, tämä on yhdestä tuommoisesta seminaarista, tuo linkki löytyy tuosta, niin mitä tapahtuu keholle ja kehon lämpötilalle harjoituksessa, niin se kehon lämpötila, se nousee lineaarisesti. Mulla on vielä seuraavalla kalvolla kuva sitten meidän omasta yhdestä harjoituksesta. Tämä on yhdestä videoklipistä kuvakaappaus. Lämpötila nousee lineaarisesti 37-39, vai mikä toi on tuo luku tuolla. Ja tässä on ollut tarkoitus pitää samaa sykettä yllä koko harjoituksen ajan. No miten käy pyörävastuksessa? Niin pyörävastuksessa niin tehon ulosanti itse asiassa heikkenee 20%. Mä en uskonut tätä, mä kokeilin tätä itse. Mä menin 7 asteeseen ulkovarastoon, missä mulla on tommonen laite ja mä laitoin vähän ekstra vaatetta päälle ja mulla oli koretemppi, niin täytyy sanoa, niin ei voinut mitään, ei vaan tullut tehoja. Mä 50 minuuttia nousin Swiftillä semmoista yhtä ylämäkeä, niin ei vaikka mitä teki, niin ei vaan niin kuin lähtenyt enää, ei lähtenyt. Ja tämä on niin kuin tosi merkittävä asia nyt, kun miettii sitä, että kun mennään olympialaisiin, mihin tahansa kestävyyssuoritukseen, mihin tahansa kisaan, on se sitten Suomessa kylmässä tai kuumassa, jos se kehon lämpötila pääsee nousemaan liian korkealle, niin et voita. Et voita vaan. Vaikka olisi vertakin riittävästi, niin et voita, jos se lämpötila nousee liikaa kehossa. Ja se tapahtuu lineaarisesti ajan suhteen. Ja viilentyminen itse asiassa hämmästyttävän hidasta, että siinä kestää puoli tuntia, niin vieläkin ollaan korkeissa lukemissa. Ja nämä haitat, mitä nyt on tutkittu, niin ihan samat haitat tulee viileämässä kelissä. Jos se keho pääsee kuumentumaan, niin ei se auta vaikka mitä tekisi, niin ei se elimistö lyö jarrut päälle. Ja tähän liittyy se, että nyt on aika paljon tutkittu sitä, että aletaan miettimään, että hei, että pitäisikö kuumaharjoittelua käyttää hyödyksi, vaikka itse kilpailukin on viileässä tai jopa kylmässä. Niin se on mun mielestä mielenkiintoinen lähtökohta. Ja kyllä niin kuin sanoisin, että näin se menisi. Tuossa on sitten viime keväältä oli lämmin päivä, tosi kova lämmin päivä. Tämä on meidän semmoinen viimeinen kova reeni, mikä tehdään ennen 20 kisaa. Oli Euroopan Cuppi Dudisessa itse asiassa, ja tämä urheilija, sillä oli tämä koretemppi käytössä, niin tuossa kohtaa alkoi TV kova, ja tuossa kohtaa TV kova loppu. Ja tuossa on tuommoinen sykekäyrä, ja sitten tuossa on keskivauhti. Niin tämä keskivauhti ei ihan kerro, miten se oikeasti meni niin kuin tunnetasolla, mutta me nähdään, että se vaan lähtee hiipumaan, se vauhti, kun lämpötila nousee. Tässä näin itse asiassa nousi 41 lämpötila tällä urheilijalla, että yritettiin viilentää kyllä kaiken näköisillä kylmävesillä, mutta ei sitten ollut mitään hyötyä, kun se pannu kiehuu, niin se kiehuu. Niin me ollaan nyt mietitty sitä, että tämä punainen viiva, niin meidän pitäisi siirtää tätä tänne vasemmalle. Eli sitä, että ollaan testattukin sitä, ja meillä on nyt hyviä tuloksia siitä, että jos pääsee lähteä vaikka asteen viileämpänä kehon ydinlämpötila liikkeelle, niin tämä kohta jää pois täältä.
Eli tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että voidaan ottaa loppukiri. Voidaan voittaa 10-15 sekkaa kaveria, kun se, että mennään tänne ja hävitään 15 sekkaa. Se on tosi radikaali, kun se suorituskyky menee sitten näin tässä vaiheessa, kun tämä lämpötilakin on näin ihan järkyttävän kova. Ja tässä sitten lämpötilan lisäksi, vauhdin lisäksi, niin laktaatit nousi ihan tajuttomasti, että se syke ei enää niin kuin noussut ylös täällä. Se ei vaan niin kuin saanut ylös sitä sykettä se urheilija, vaikka teki mitä, vaan silloin oli kaikki pelissä, all in niin sanotusti. Eli tavallaan tuo mittari, luvut ei kerro sitä totuutta, että se oli paljon kovempi. Se oli maksimireeni melkein tällä ja itse asiassa tämä urheilija vähän epäonnistuikin sitten kisossa. Niin ei mennyt ihan putkeen, että se veti liian kovaa tämän harjoituksen. Eli tavallaan se syke ei ollut oikea mittari tuossa lopussa. Ja vaikka tehtiin mitä, niin tosiaan ei pystytty niin kuin kehon ydinlämpötilaa niin kuin jäähyttämään. Ja sitten minulla oli tässä muutama asia, mitä mä olin kirjannut erikseen ylös, niin kuin keskustelun aiheita, mitkä on jäänyt itseäni miettimään tulevaisuutta varten, niin tämä on tämmöisiä kysymyksiä. Tarvitseeko edes asua siellä ylhäällä? Ja sitten voidaanko siellä ylhäällä intensiteettiharjoittelua tehdä? Vielä radikaalimpi kysymys. Riittääkö pelkkä kuuma? Tarviiko me mennä ylös ollenkaan? Hypoksiaa. Jos punasolumassat ja suorituskyky paranee. Ja sitten se, mikä tässä edellisessä kuvassa oli se, että niin sanottu esijäähdytyksen merkitys, laktaatin tuotto, niin pitäisikö elimistö erityisen paljon jäähdyttää ennen kuin starttipyssy pamahtaa. Ja itse asiassa on huomattu se, että vaikka se olisi 36 se lämpötila, niin se urheilija pystyy yllättävän kovaan suoritukseen heti alusta lähtien. Se ei sitä rajoita siinä alussa. Ja sitten tämä niin sanottu oleskelun harjoittelusuhde hypoksiassa, eli puhutaan tämmöisestä, se oli joku hypoksia stressikuorma, kuinka monta tuntia pitää tehdä, niin se munuaine pysyy aktiivisena erythroitin suhteen. Niin nämä on sellaisia asioita, että ei mulla ole vastausta, mutta kiinnostaisi ihan älyttömästi tietää. Ja kai sen pitää joku kokeilla. Kiitoksia kaikille. Tässä oli tämä mun esitys.